Missä me ollaan? Veproksella. Veproksen työmaa. Musta taisin tehdä jonkun uima hyppyn täällä Veproksella. Jaha, onpa täällä jännää. Oho, mä en oikein osaa uida. Hyvä, että sinä uida. Sille ei osaa uida. En mä olekaan ainakaan ilman kellutaliiviä. Onko isolle minulle kellutaliiviä? Eikö? Eikö saa lainata sinulle kellutaliiviä? Ne on liian pieniä. Eikä. Mä haluan kokeilla. Okei, tätä on kokeilla. Minä kokeilen kellutaliiviä. Aha, jee! Mulle kellutaliivit. Oh boy. Näinkö tämä laitetaan? Näin. Ja. Oho. Missä minun käsi on? Näinkö minä uin sitten? Voi. Miten minä tämän laitan? Sitten minä laitan sen näin. Noin voi uida. Hyvä. Oho, missä se uima-allas on? Tuulikohta. Pitäisikö mennä kokeilemaan? Näin minä voin uida. Tällä lailla. Tämä on hyvä uinti. Nyt vaan vettä poskimaan. Mitä siellä kurkit? Meitä? Jassu. Kissan tässä. Oh boy. Emme pääse, help me. Oh boy. What's happening? Thank you.